katsotaan tässä saunan jälkeen vielä ennen kuin lähdetään notskille, niin Tornion Panimon jouluporter. Revontulten alla pantu. Tää lukee näin, että paahteisen maltainen tumma olut, johon joulun taikaa tuovat sitruksinen, pomeranssin kuori ja aito vanilja. Joo. Onhan täällä pidempikin tarina näköjään. Tornion Panimo tunnettiin vuosina 1881-1958 Tornion portteri ja oluttehdas osakeyhtiönä. Sotavuodet tekivät lopun portterin valmistuksesta, eikä musta mallasjuoma enää palannut rauhan myötä. Alkoi laakereiden kulta-aika. Jouluporter kunnioittaa Panimon portteriperinnettä. Nykypäivää oluessa edustavat mausteet, jotka tuovat lämpöä pimeneviin iltoihin. Tätä jouluruokien ystävää kannattaa kokeilla myös jälkiruokien kanssa. Aromikas juoma on parhaimmillaan, kun se nautitaan hyvässä seurassa, takkatulen loisteessa. Hyvää joulun aikaa, ystävät. Hienoa pojat Torniosta. Ihana tuoksu. Oi. Kattokaa mitä ihana tummaa. Joo. Törkeen makeen näköinen tumma. Oikein siis tommonen tosi tumma portteri. En tosiaan kyllä tiennyt, että Tornion Panimoon duunailu porttereita. Mutta nythän me voidaan maistaa sitä sitten. Tuoksutesti. Hyvin tämmönen jouluisan tuoksunen. Kieltämättä vähän sellaista niin kuin sitruksisuutta ehkä. Ehkä jotain sellaista raikkautta siellä. Maistetaan. Joo. Hyvinkin mausteinen. Joo. Aika kevyt. Vähän semmonen havuinen. Vaniljaakin puskee kivasti. Jää vähän niinku ohueksi. Mut nää on makuasioita. Mä ottaisin pikkasen lisää niinku syvyyttä tähän. Ja lisää prosentteja. 9%. Vähän enemmän siirappinen. Niin mä oltais 4,5. Nyt me jäädään. Tää vähän vetistyy. Jäädään kolmoseen. Ei voi mitään. Maut on hyvät. Kyllä pojat olette onnistuneet. Ja miksei tytötkin. Ketä siellä nyt ikinä töissä. Joo, ei. Kyllä kolmoseen me jäädään. Kivat on maut. Varmasti sopii joulupöytään. Niin kuin sanoin, niin
vähän lisää niin kuin skaalaa, vähän lisää prosentteja. Sitten me ollaan aika hyvillä. Ei mitään. Hyvää joulua.